No niin, tervetuloa. Tehdään yhdessä drag-meikki. Eli mitä mä teen ensin? Mä vaihdan piilarit ja sitten mä shavaan. Ensin lyhennän trimmerillä ja sen jälkeen höylällä. Tää toinen shavausvaihe on vähän kriittisempi tietenkin kuin toi eka. Tää kannattaa tehdä aika hyvin, varsinkin jos on voimakasta parrankasvua, koska parrankasvua on vaikea peittää meikillä ja se tulee näkyviin sieltä alta. Sitten jos on voima, niin kuin mulla esimerkiksi tulee niin kuin ihan sit muutamasta tunnista tulee, puhutaan sit 5 o'clock shadowsta. Eli illan aikana, jos on pitkä päivä, niin sit se parta alkaa kasvaa läpi sieltä meikistä. No niin, shavauksen jälkeen huomataan, että kasvoihin tulee aika helposti haavaamia. Niistä ei kannata hirveästi välittää, kannattaa vaan kuivata niitä vaikka vessapaperilla. Ja ne kyllä tyrehtyy tosi nopeasti. Seuraava steppi on, että mä puhdistan mun kasvoille sopivalla puhdistusmiedolla, puhdistusaineella mun kasvoista kaikki öljyt ja epäpuhtaudet pois. Esim. Puhdistusmaidot on tällaisia, jotka kuivalle iholle levitetään. Ja sitten pestään pois semmoisella haalealla vedellä. Puhdistusmaidon jälkeen mä otan vielä kasvoveden ja sitä vanulappuihin. Ja tällä mä käyn läpi kasvot, etenkin nämä kulmakarvat. Tämä kasvovesi vielä tavallaan viimeistelee sen puhdistuksen. Ja varsinkin kulmakarvoista se olisi hyvä saada irti, jos on tarkoitus peittää kulmakarvat. Puhdistamisen jälkeen on kosteuttamisen aika. Mä käytän itse tykkään käyttää serumeita. Niin mä laitan sinne alle nyt vähän kannattaa muuten varoa niitä kulmakarvoja vähän tässä ehkä. Mä laitan alle Ordinaryn hyaluronihapon, joka kosteuttaa. Tämä ei ole missään mielessä pakollinen steppi, mutta se antaa lisäkosteutta ja meikki näyttää paremmalta kosteutetulla iholla. Annoin serumin kuivata hetken ja siis minuutti vaikka tai riittää. Ja sitten Ordinaryn kosteusvoide. Aika pieni määrä riittää pitkälle, paitsi jos sulla on kuiva iho. Näistäkin kannattaa valita sitten se omalle iholle sopiva. Musta Ordinary on ollut mulle ihan ok. Ja mut lähinnä siis se, että onko sulla kuiva, rasvanen vai sekaiho. Sitten vielä ihonhoidon tavallaan vaihe. Eli laitan huuliin tällaisen huuliöljyn. Eli mitä huuliöljy tekee, niin se myös vähän kosteuttaa huulia. Että sitten huulimeikki näyttää hyvältä. Mut joo, tässä oli siis tämä niin sanottu ihon preppaus ja sitten nyt päästään niihin itse meikkituotteisiin. Ensimmäinen meikkituote on primer eli pohjustusvoide. Tällä tää vähän niinku näytän erilaisia osa näistä vähän niinku blokkaa niinku huokosia ja tekee semmosen niin sanotusti blurrin ihon, mitä se nyt sanotaan, tasoittaa ihoa. Ja sitten jotkut näistä on enemmän sit sellaisia, jotka auttaa sitä meikkiä niin tarttumaan ihoa. Mutta primer siis lähinnä niin kuin, primer lisää sitä meikin kestävyyttä. Vältetään silmien aluetta ja kulmakarvoja. Eli lähinnä nyt sellaisiin kohtiin, mistä paljon sitten hikoilee ja tuntuu, että se saattaisi lähteä liikkeelle se meikki. No, kun tuossa ringlightissa oli 3 eri valovaihtoehtoa, niin mä kokeilen nyt eri se lämmin, niin ihan hyvä katsoa eri valaistuksissa, että miltä se meikki sitten näyttää, kun se alkaa edistymään. Mä vielä tupla tsekkasin, että kulmat on, eli tää on sitä samaa kasvovoidetta, että kulmat on niin sanotusti puhtaat
koska seuraavaksi me aletaan sitten peittämään niitä. Puhutaan myös kulmien laminoinnista tai blokkaamisesta, block in brows ehkä. Mutta tähän ihan kuulkaa paperiliima. Clas Ohlsonilta saa ainakin tätä. Ja tää on siis tällainen, että tää on oranssi. Tää ei ole oranssi. Tää on liila. Tiedättekö? Eli tää on liilaa tällaisena, mutta sitten kun se kuivuu, niin siitä tulee läpinäkyvää. Mä kuivataan nyt. Mutta tää on siis tosi halvin tapa peittää kulmat. Ja kulmien peitto tapahtuu tällä tavalla. Eli laitetaan tonne vastakarvaan, aletaan työntämään liimaa. Sillä tavalla, että ihan varmasti joka ikiseen kulmakarvaan tarttuu liimaa. Ja sitten kun se on siinä, niin sitten tämä olisi tosi tärkeä tämä eka liimakerros varsinkin. Jokainen niistä on, mutta että se tulisi mahdollisimman ihon myötäisesti. Niin sitten mä otan tällaisen, vaikka tällaisen tai ihan minkä tahansa. Siis tämän voi tehdä myös vaikka sormella, jos haluaa. Mutta se, että se tavallaan se, että ne karvat olisi mahdollisimman ihon myötäisesti tässä. Että ne ei sitten alas sieltä niin kuin pongahtelemaan ylös. Mutta tällä tavalla tehdään ensin molemmat. Sillä välin kun ensimmäinen kerros kuivuu, niin näillähän tulee siis 4 kerrosta. Mä oon tottunut laittamaan, että mahdollisimman hyvin pysyy. Niin sillä välin kun nämä kuivahtaa tää eka kerros, niin mä alan peittämään mun partaa. Ja mä teen tän tämmöisellä, mulla on nyt tässä tämmönen Grimacein Camouflage Makeup Pure. Eli tää on tämmönen todella peittävä peitevoide. Niin jotkut laittaa oranssia, mutta sit sun pitää peittää se oranssikin kuitenkin jollain. Niin mä tykkään laittaa suoraan tällaista niin kuin ihon väristä. Mutta ideana siis olisi se, että jos sulla on joko parransänki tai sitten jotain tosi vahvoja vaikka, no jotain siis ihon värimuutoksia, mitä sä haluat peittää, niin tätä laitetaan tänne pohjalle. Ja aika ronskisti mä tälleen sormella tätä levittelen. Sitten kun tuon on ton kuivua, niin mä laitan nyt näihin toisen kerroksen. Mä en laita tähän ekaan väliin nyt mitään puuteria tai mitään. Eli 2 kerrosta liimaa nyt vaan päällekkäin. Ihan liimana. Toi nyt ei ollut ihan 100% kuivunut, mutta en mä usko, että se on niin justiisa. Ja nääkin kannattaa sitten kokeilla, että vaikka sormella tai ihan muuten vaan. Noin. Eli toinen kerros liimaa. Ja nyt tää on ehtinyt kuivahtaa siinä välissä. Sitten mä pesin kädet tuossa välissä ja sitten päästään puuteroimaan tämä peitevoide tai peiteaine melkein, miskä se sanoisin. Eli puuterivipalla otan täältä tätä Grimacein meikkipuuteria. Tää on ihan älyttömän halpaa. Olisiko tää iso purkki ollut ehkä 11,90? Kun sitten taas vertaa, että joku Joe Blasco on joku 3,40 vai ehkä jopa enemmänkin. En tiedä, miksi mä ikinä ostanut noin kallista. Mutta ylipäätään ehkä meikkituotteista just se, että aina tommoset niinku maskeerauskamat, niinku vaikka Grimace ja sitten se toinen, minkä nimeä en ikinä muista, ne on yleensä Kryolan, Kryolan, niin ne on niinku verrattain paljon halvempia kuin tommoset niinku kosmetiikkabrändit, mitä myydään noissa perus niinku Sokoksella ja Stokkalla ja semmoisessa niinku kaupoissa. Paitsi sitten on tietenkin niitä halpoja, kuten joku Essence tai normaalissa on näitä omia jotain merkkejä. Mut joo. Eli toi on nyt puuteroitu, noin kohta kuivuu. Sitten kun tää kulmien toinen liimakerros on
kuivunut, niin mä otan tuolla samalla irtopuuterilla setting powder, niin mä täpytän aika kovaakin nämä kulmat niin sanotusti paikoilleen. Sitten voi ottaa tällaisen siveltimen ja noita ylimääräisiä puutereita pyyhkii vähän pois. Ja sitten 3. kerros liimaa. Ja nyt ei vain se eka kerros vedetään vastakarvaa, kaikki muut vedetään pelkästään tonne niin kuin karvan suuntaisesti. Kolmannen liimakerroksen päälle lisää puuteria. Sitten voi tietenkin kokeilla tässä vaiheessa, että miltä nämä kulmat tuntuu. Että tuntuuko siltä, että ne pysyisi ehkä. Jos vähänkään näyttää siltä, että ei välttämättä, niin laittakaa ihmeessä se 4. kerros, niin onpahan sitten ainakin kunnolla siellä. Nyt kun 4. kerros liimaa on kulmissa kuivunut, niin sitten me mennään tällä samalla mä katsoin mikä täällä nimi oli, tää oli peiteväri, camouflage makeup, joo. Niin sillä sitten mennään nämä kulmat vielä tälle yli. Ja nyt me koitetaan sitten neutralisoida vielä se kulmien väri tällä, että me ollaan nyt tasoitettu ne. Ja sitten tällä me saadaan se väri myös korjattua, niin sanotusti. Sitten yllätys, puuteria. Meikkipohjaan teko on sitten seuraava, eli meikkipohjaahan voi tehdä tosi monella eri tavalla. Mä tykkään itse käyttää yhtä meikkivoidetta, joka on niin mahdollisimman lähellä mun ihonsävyä. Ei ole täydellinen, mutta sen täydellisen meikkisävyn löytäminen on niin loppuelämän tehtävä. Ja mä tykkään tässä, että mä peitän koko kasvot tällä ja sitten mä erikseen teen sinne niin periaatteessa highlightteja ja korostan tiettyjä osia. Ja sitten mulla nyt ei ole nestemäistä kontouria, mutta mä nyt ajattelin käyttää tällaista bronzeria. Bronzerit on siis lämpimiä sävyjä ja niitä ei pitäisi käyttää varjojen tekemiseen. Mutta kun mulla nyt ei ole mä harvemmin, tai mä en oikein koskaan käytä itse nestemäistä kontouria, vaan mä teen kaikki puuterilla pelkästään, niin mä nyt kokeilen tätä tänään. Mutta mistä me lähdetään siis nyt liikkeelle? Mä kaadoin tätä Estée Lauderin meikkivoidetta tähän lautaselle. Sitten mulla on meikkisieni, jonka mä kastelin ja puristin kuivaksi. Ja sitten mä vaan alan tästä töpyttelemään tätä paikoilleen. Kuten huomaatte, sävy on tässä tosi erilainen, mutta se saa kyllä sitten korjattua tuossa myöhemmässä vaiheessa. Mutta täydellisen meikkivoiteen sävyn löytäminen on tosissaan siis aivan äärettömän vaikeaa. Ja se ei mun mielestä tällaisessa dragimeikissä nyt ole mitenkään edes ihan kauhean vakavaa. Mutta esimerkiksi tähän sävy, joku meikkitaiteilija mulle sanoi, että tää on oliko tässä liian vihreä undertone tässä meikkivoiteessa, kun mun oma ihonsävy on aika pinkki. Eli mun pitäisi sitten löytää joku meikkivoide, missä olisi pinkkiä tossa. Pinkki on undertone. Mikä se undertone on suomeksi? Joo. Mutta tämä levitetään aika tälleen voimakkain ottein, jotta se oikeasti pysyy siellä ihossa monta tuntia. Koska reikkäpäivähän voi kestää aika kauan, niin idea on se, että tää pohja kestää sen koko päivän. Ja nyt alkaa ne piilarit tässä vaiheessa heilumaan silmissä niin paljon, että näe enää mitään. Niin, Estée Lauderin tää Double
Everywhere, joo, niin tää kestää todella hyvin esimerkiksi niin kuin hikoilun, sitten semmosen niin kuin, no ylipäätään siis, no hikihän nyt varmaan on se niin kuin pahin, jos miettii tällaisia keikka-olosuhteita. Sitten pro-tippi, muistakaa myös korvat, varsinkin jos on jos meikkivoide on tällainen niin kuin tosi erisävyinen kuin mitä teidän oma iho on. Ja sitten viedään se myös tänne. Mulla tulee olemaan aika korkea, tai mulla on teepaita tänään niin kuin aika usein keikka-asussa. Niin mä en sit hirveästi shaveaile tuolta rinnasta, mutta viedään se meikkivoide myös tänne alas asti. Mä taputtelen tän paikoilleen ja palaan sitten asiaan. Niin, meikkivoide on nyt levitetty ja annetaan sen tossa, tai sen nyt tossa kuivuu, mutta sitten samalla me voidaan alkaa tekemään nyt sitten näitä valoja ja varjoja. Eli mitä mä tykkään, mä otan tän peitevoiteen, sitä tulee niinku tonne, mutta melkein lähti valomaan se haava tuolta kaiken meikin alta, mikä on aika yllättävää. Mut joo, eli tällä mä nyt sitten lisään nämä niin sanotut nestemäiset valot tänne. Ja jos laitetaanko vielä tohon vähän. Sitten mä otan nyt tämän saman sienen ja sillä mä sitten blendaan nämä paikoilleen. Mä en nyt tykkää siitä, miten nämä kulmat ei ihan peittynyt, niin katsotaan, jos laittaisi vähän totakin tonne. Meikässään siis ei ole, siis sanois mä se ei ole, mutta meikässä ei ole oikeaa tai väärää tapaa tehdä mitään, että ihan mikä susta itästä tuntuu hyvältä ja sitten niinku mun osaamistaso esimerkiksi ei ole kauhean korkea vielä, koska en mä nyt ihan niinku hirveän montaa vuotta oo tässä kuitenkaan meikkaillut. Ja kaikki meikkihommat muuttuu koko ajan. No joo, mutta eli sitten mä lähtisin ottamaan tätä, siis tää nyt, niin, tää on siis kontouri, tai mä en käynyt tätä kontourina, tää on bronseri. Bronzerin on niinku lämmin sävy. Ehkä mikä ongelma tulee niinku se, että käyttää bronzeria tälleen kontourina, niin on se, että kun bronzerit on usein bronzerit on niinku lämpimiä sävyjä, niin sit se usein näyttää siltä, että sulla on vaan jotain kakkaa. Anteeksi, tai siis se näyttää niinku, se näyttää niinku lialta enemmänkin kuin varjolta. Koska varjothan usein näyttää niinku, varjothan on usein kylmiä ja sitten kohokohdat on niinku lämpimiä. Eli periaatteessa, miten tätä kuuluisi käyttää, olisi niinku no mä en itse asiassa tiedä, mihin oikeasti bronseri kuuluu, mutta siis se on periaatteessa niihin osiin, mihin niinku varjo osuu, ei varjo, vaan valo osuu. Onpas hyvä tää video, kun mä selitän tässä ihan omeni. Mut käytännössä joo, siis näihin kohtiin tätä niinku kontouria kuuluisi laittaa. Eli tänne. Sitten me halutaan vähän niinku leukalinjaa tavallaan niinku, tai luoda sinne semmonen niinku varjo. Sitten leuan alle ja sitten tänne toiselle puolelle. Sitten myös, mä en tiedä onko tää nyt hyvä juttu, mutta no niin, sehän lähti. Dragimeikkihän siis kuuluu
se, että se on niinku, se on semmonen vähän överi. Niin älkää myöskään pelätkö sitten niinku kokeilla kaikkea, että mikä toimii. Nyt tästä tulee aika hauska. Tää on vähän semmonen että olisi käyty vähän niinku jossain Malibussa. Vähän niinku lomalla. Tai sitten tänne allekin tulee niinku, että nenä näyttää niinku kapeammalta. Ja ei tää nyt järkyttää. No, täytyy katsoa jotain korjatessa. Niin, eli nenä näyttää siis kapeammalta ja sitten vähän semmoiselta, miten se sanotaan, niinku pystymältä, lyhyemmältä. Mut joo, mä käyn tasoittelemassa nää ja tuon takas. Noin, musta tuntuu, että toi jotkut highlightit ei näkynyt ihan tarpeeksi, niin mä laitoin vähän lisää. Näissä on muuten se, että jotkut tuotteet, esimerkiksi tämä, niin nämä kuivahtaa tosi nopeasti. Kun laitatte ne ihoon kiinni, niin ne pitää usein blendaa aika nopeasti. Sitten meillä on vielä nestemäisistä tuotteista on blush, eli poskipuna. Ja mä nyt otan kanssa tätä tämmöisellä siveltimellä. Ja poskipuna, jos sulla on kapeat kasvot ja haluat niitä semmoisiksi pyöreämmiksi, haluat semmoiset omenaiset, niin aloita tästä, niin kuin tavallaan tää niin kuin poskipää tai tämä. Apple of the cheek. Mutta jos sulla on taas tällaiset pyöreämmät kasvot kuin mulla, niin sitten asetetaan tavallaan se puna enemmän niin kuin tänne reunoille. Ja sitä voi nostaa aika ylöskin. Ja tässäkin taas kokeile sen sun oman ihon tai siis ei ihon vaan kasvojen mukaan, että mikä susta tuntuu niin kuin hyvältä. Mutta tänne tää tuoksuu musta jotenkin ihanalta. Joo. Mutta tänne se tulee sitten nyt mulla tänään. Se voi olla, että se tulee joku päivä ainakin muualle. Sitten mä tykkään laittaa sitä myös vähän, joo. Mä en siis näe mitään tällä hetkellä, kun mulla on piilerit päässä ja ne edelleenkin pyörii taas sillain. Tuolla miten sattuu, mutta siis tätä voi tosissaan laittaa aika mielensä mukaan myös niin kuin vähän sellainen muuallekin. Ei nyt ehkä noin niin hevisti, mutta et vähän sellainen tavallaan niin kuin tuomaan semmoista lämpöä siihen meikkiin ja kasvoille. No niin, eli tässä me ollaan nyt vähän luotu sinne kasvoille sellaisia kolmiulotteisia muotoja ja muokattu sitä kasvoa niin kuin näillä nestemäisillä meikeillä. Sen jälkeen nämä nestemäiset meikit, aina kaikki nestemäiset meikit pitää asettaa puuterilla. Muuten ne eivät pysy sitten siellä. Ja tää on niin kuin valkosta tässä, mutta se kyllä asettuu siitä niin neutraaliksi. Tämä muuttuu niin läpinäkyväksi, koska se on translucent. Mutta ideana tässä on niin se, että me tehdään tavallaan ensin tämä pohjameikki noilla nestemäisillä ja sen jälkeen me tehdään se kaikki vähän niin uudestaan tuohon päälle noin puuterimaisilla. Seuraava steppi olisi sitten piirtää uudet kulmat. Niitä kulmien muotoa ja paksuutta ja muutenkin kokoa niin kannattaa testailla, että mikä sulle toimii. Mä itse tykkään tehdä aika semmoisen tavallaan aika perinteisen kulman. Ja aina mitä mä teen, niin mä teen sen vaan ylemmäs kuin mitä mun normaali kulma on. Koska kun mä esimerkiksi katon tälleen normaalisti eteen, niin mun kulmathan on tässä. Niin tavallaan sit mulle ei jää yhtään tilaa sille silmämeikille. Niin tavallaan, eli siis mä saatan joskus vaan piirtää sen kulman
sillä että se on niinku, se uusi kulma alkaa periaatteessa vasta tosta, mihin toi mun oikea kulma loppuu. Mutta sitä niinku muotoa, että onko se, että se lähtee tosta ja sitten se nousee vaikka tänne. Sitäkin voi niinku testailla, että mikä itselle toimii. Mulla normaalisti, kun Ankarin tyyli on semmoinen aika niinku maanläheinen kuitenkin, tai semmoinen aika niinku romanttinen, niin tavallaan mä tykkään semmoisesta aika perus niinku kulmasta. Että piirrän sellaisen yleensä itselleni. Ja sen voi tehdä joko tällaisella rasvavärillä, niin sanotusti, tää on niinku Mehronin Color Cups. Eli siis, mutta tämmönen niinku punanaamioista tai jostain maskeerausliikkeestä, niin tällaisen nestemäisen värin. Mutta tää on aika aika tumma ensinnäkin, ja sitten voi olla vähän vaikea saada niinku sellaiseksi niinku luonnollisen näköiseksi. Mutta alkuun mä tein paljon noita, ja näette vaikka mun Instagramista näette aika paljon, että miltä ne näytti. Ja sitten mutta mä oon sitten jotenkin siirtynyt nyt tähän, mun mielestä tää on niinku helpompi tapa, ihan vaan siis ruskea luomiväri. Eli luomivärillä saa ihan yhtä hyvin sen peruskulman tehtyä. Eli mä aloin näitä tosissaan tässä niinku hahmottelemaan ja koitan saada niistä niinku sisarukset, mutta ne eivät tarvitse olla identtiset. Eli mulla on tämmönen angled brush, millä mä teen nää. Jees, sitten näitä kulmia voi myös vaikka tällaisella kulmakynällä niin koittaa vielä vahvistaa. Mutta kuten huomaatte, niin kulmat on niinku suht haastava tehdä. Ja niinku näin, mutta ei niiden tarvitse olla niinku täydelliset. Niinku ei minkään asian tässä maailmassa. Idea tässä on se, että nyt me saatiin niinku tähän väliin siis enemmän tilaa, että mun oma kulma menee tossa ja tuolla. Niin tavallaan, että me saatiin nyt tilaa sille näyttävälle silmämeikille, joka olisi sit kiva kuitenkin näkyy sinne muuallekin kuin ensimmäiseen riviin. Semmonen. Mä tykkään muodista aina, kun mulla on käytetty joku sivellin meikissä, niin mä tykkään laittaa sen tällaiseen erilliseen laatikkoon. Enkä takas tänne missä on kaikki, koska mä oon semmonen hullu, että mä tykkään pestä mun siveltimet joka käytön jälkeen. Ihan vaan sen takia, että sit niissä ei ole sellaisia yllätyksiä, että aha, täällä olikin jotain ihmeväriä. Joo, seuraavaksi lähdetään tekemään sitten toi luomiväri. Seuraava vaihe on luultavasti ihan turha, mutta mä tykkään niin tehdä. Eli mä laitan Kryolanin Clown Whitea. Tää on tällaista grease makeup, siis tämmönen kermaväri. Tää on niin, miskä näitä sanotaan. Mutta mä tykkään laittaa tän tänne silmämeikin pohjalle. Ihan vaan sen takia, että sit se silmämeikki, ne värit näyttää mun mielestä paljon kirkkaammilta. Eli tavallaan niin kuin mä pohjustan tällä noi silmät ennen kuin mä lähden lisäämään sitten noita puuterivärejä niihin. Ja tänään ajattelin tälle elämäni ensimmäistä kertaa niin tehdä ton cut creasein. Niin sitten katsotaan nyt miten se vaikuttaa tähän kaikkeen. Mut sellaista, että mitäpä en teidän vuoksi tekisi. No niin, sit siellä on ne Clown Whiteit paikallaan. Sit mä vähän tän vois tehdä joko sivelti, tai siis tolla meikkisienellä tai ihan vaan ronskisti käsin. Niin sit kun mä oon vähän blendattu noita rajoja tosta Clown Whiteista, niin sitten yllätys, puuteria
Eli sitten me taas asetetaan, koska tämä on siis voidemainen tuote, niin meidän pitää asettaa se puuterilla, jotta se pysyy siellä alla. Tätäkään nyt välttämättä ei tarvitsisi periaatteessa tehdä, koska tähän tulee päälle siis luomivärit. Don't come for me. Hei, joo, tässä vaiheessa on hyvä sanoa semmonen asia dragmakeista. Älä koskaan arvostele toisen dragmakeä. Sä voit arvostella omaasi ja näin, mutta älä arvostele toisen meikkiä, ellei se ole sitten niin kuin, tuttavallisessa, sisaruksellisessa suhteessa. Eli jos sulla on hyvä suhde tähän tähän henkilöön ja sä kestäisit, että hän kritisoisi myös sinua, niin silloin by all means, mutta älä ikinä mollaa kenenkään muun meikkiä. Koska sä et tiedä, kuinka vaikeeta se voi olla heille. Sä et tiedä, milloin ne on aloittanut ja muutenkin, miksi turhaa. Mut joo, eli tässä nyt olisi tämä silmämeikin pohjustus. Jotkut tekee sillä, että ne tekee valmiiksi ensin silmämeikin ja sitten sen jälkeen vasta niin kuin tämän osion. Mutta mä en ole nyt tällä kertaa tehnyt sillä tavalla, niin mä laitan tänne alle tällaisen suojaavan kerroksen tätä irtopuuteria. Tämänkin takia tämä irtopuuteri kannattaa olla halpaa, koska mä käytän sitä niin paljon. Mutta kaikki mitä nyt putoaa tuosta silmämeikistä tuohon alle, niin me voidaan sitten pyyhkästä pois lopuksi. Mutta tää on siis vaan suojaamaan tätä. Okei, no niin. Ja sitten sen jälkeen mun pitää katsoa tutoriaali, miten tehdään cut crease. Mä tykkään aloittaa luomivärit yleensä vaaleammasta tummempaan. Ja mä menen silloin, että täällä on kaikista vaalein ja sitten se lähtee niinku tummenemaan periaatteessa tänne. Ja mun silmämeikki mä tykkään tehdä siitä tosi värikkää ja tosi näyttävän. Tai niin, no näyttävän. Tietenkin montaa mieltä. Mutta sillain, että siinä on aina yleensä 2 tai 3kin väriä. Tai 4. Jos lasketaan esimerkiksi, että kulta on 1 väri. Mä yleensä aloitan nimenomaan tällä kultasella. Ja mä nyt jostain syystä aloin töpöttelemään sitä tämmöisellä pikkusella siveltimellä. Mutta anyway, ja se ei nyt näytä miltään, kun meillä on toi valkoinen tuolla pohjalla, mutta trust me, lopputuloksessa se näyttää hyvältä. Olisiko pitänyt kokeilla itse asiassa jotain uutta? Täällä olisi ollut toisenlainenkin tommonen kulta hässäkkä. Joo. Oi, tämähän näyttää ihanalta. Siirrytään nyt tähän itse väriin sitten, eli tää mä kokeilen tätä vaaleanpunaista. Mä en ole siis koskaan käyttänyt tätä palettia. Enkä näköjään avannut sitä. Oho, no niin. Mä otan tällaiseen niinku packing brushiin nyt tätä ja lähden niinku hahmottelemaan sitä väriä vähän niinku tänne. Jotta se cut crease toimisi hyvin, tai niin kuin sen kuuluu toimia, niin katsokaa nyt kun mä lasken näin, niin ei näy mitään. Niin jotta se cut crease toimisi, niin sitten pitäisi tietenkin olla ehkä vähän tummempi. Mä en ole ihan varma, että onko tää nyt hyvä idea. Mutta let's see. Katsotaan mitä tapahtuu. Mä nyt nostan tän aika tänne ylös. Koska kuten huomaatte, että kun mä niinku rentautan mun silmät, niin ei sieltä ihan hirveästi jää mitään niinku näkyviä. Mä siirryn nyt seuraavaan, eli sitten otetaan vaikka tosta
vähän liilaa. Joo. Ja sitten se tulisi niinku tänne. Eli sitä voi alkaa niinku... No niin. Tässä on vähän erilaisia siveltimiä tulee myös käytyä tässä läpi. Eli tää on nyt sitten tämmönen niin sanottu blending brush. Ja tällä voi olla vähän niinku vaikeampi saada sitä tuotetta ehkä tohon itse sit tohon ihoon. Ja sitten näillä packing brushilla sit taas saa sitä ehkä vähän niinku jotenkin paremmin. Ja sitten mä samalla sitten blendaan sitä vähän tonne niinku ylös. Joo, ja sitten tohon luomivakoon. Noin. Eli tää on tällaista tällaista hidasta nitkutusta. Sitten sitä voi vetää tänne vähän yli, jos haluu. Ihan mikä se oma tyyli on. Mun mielestä tää voisi olla jopa tummempi. Toi ihan kulma. Sinne voi laittaa jopa ihan mustaakin, mutta se on aina musta on vähän pelottava väri. Koska se jos menee pieleen, niin sitten onkin kivat kyydissä. Mä koitan, mä otan nyt jonkun ihan tosi pienen siveltimen ja otan tällaista tummaa. Eli onko se nyt sitten se on vähän tummempi kuin toi, mitä me laitettiin. Onko se sitten tarpeeksi kuitenkaan? No, senhän me nähdään. Eli otetaan sitä väriä ja sitten tonne lähdetään niinku lisäämään sitä tavallaan. Ideana on se, että tuolla meillä on semmonen kultainen piste ja sitten täällä meillä on tämmönen niinku tumma. Eli et sitä voi laittaa niinku tohon ja sitten sitä voi tuoda myös tänne niinku alas. No, mutta tässäkin niinku ideana se, että lisätään sitä kolmiulotteisuutta siihen silmään. Tämä sitten toistetaan molemmille puolille. Sitten seuraa tämä vaihe, mitä mä en ole koskaan tehnyt aikaisemmin. Mä en tiedä, miksi mä teen sen nyt, mutta tää on nyt todella jotenkin suosittu meikkiasia, tää cut crease, niin tässä menee. Eli se idea lähti jotenkin sillä, että mä laitan tohon aika lähelle mun niin kuin ripsirajaa, niin mä laitan tätä niin sanottua peitevuodetta. Sitten mun pitäisi katsoa ylös ja sulkea silmät. Niin, no joo, sit tonne muodostuu tommonen, näettekö, tollanen periaatteessa tommonen niinku viiva. Niin tää koko alue sitten tämän ja sen viivan välillä niin pitäisi peittää tällä ja siihen pitäisi saada semmonen tiukka raja. Eli tähän ehdottomasti todella tämmönen litteä niinku sivellin ja ei yhtään fluffy. No niin, eli nyt meillä on periaatteessa cut crease siellä paikoillaan. Sen ei tarvitse mennä tonne ihan loppuun asti, koska sitten ideana olisi se, että me lähdetään sitten tekemään tänne puolelle kanssa sellaista niinku häivytystä. Eli me lähdetään niinku häivyttämään tätä sitten, tätä puolta täältä. Tän voisi myös asettaa ihan valkoisella, koska niin, nestemäinen tuote, niin se pitää myös asettaa. Tossa nyt ehkä mä otan nyt ihan puhtaan siveltimen tähän. Mutta pointtina se, että me kuitenkin niinku asetetaan se. No joo, niin setting. Se niinku paikoillee.
Toi ei nyt ole siis mikään maailman terävin, koska mä tein tämän kertaa itsekin. Mutta ideana tässä on vissiin se, että siitä tulee jotenkin se semmoinen efekti, että sulla olisi niinku enemmän lyömeä tossa, mitä sulla niinku edes oikeasti on. Eli tää nyt on mitä on. Tää on tosissaan ehkä vähän vaativa tekniikka katsella tätä, mutta ideana ehkä saitte kiinni. Eli se, että se vähän avaa silmäkulmaa myös, niinku, jos vähän pystyy tekemään jotain vertailua. Tykkään lisätä vielä glitteriä, niin mulla on taas glitterin pohjustusainetta. No taas vielä ihan sormella. Joo, miksi mä en vaan lähditä suoraan kuule sormella tätä. Tää on nyt tämmönen tää on tämmöstä aika, hei tässä on tällaisia tähtiä ja kuvioita. Mä otan sitä tohon. Noin, ja sit mä vaan painelen sitä siihen kohtaan. Niin kuin sillä on monen metrin päästä, niin jotenkin ei niinku, tällaisia asioita ei pitäisi kiinnittää sillä huomioon. Muutenkin tämä meikki on tietenkin vähän tämmönen ehkä, että tää voisi olla paljon ronskimpi, kun ajattelee, että tää on niinku kuitenkin niinku pääasiallisesti lavalle. Sitten seuraavaksi, hei, jos käyttää eyelineria, niin se tehtäisiin niinku tässä vaiheessa. Niin esimerkiksi vaikka tässä on yksin tämmönen Epic Ink Liner, niin mä tekisin sen niinku tässä vaiheessa ja siinähän tehdään niinku se, että tohon ripsen tyvään niinku tehdään semmonen haluamansa laini, viiva. Ja sitten jos haluaa jotain semmoista, vaikka semmosen siiven tänne, niin se tehtäisiin tässä vaiheessa. Mutta mä en käytä tätä ollenkaan. Eli mä hyppään tässä vaiheessa suoraan maskaraan. Maskarassa on semmoinen hyvä vinkki, että kun sä otat sen täältä ja siinä on sitä tuotetta, niin otat vessapaperia ja sitten vähän tälleen niinku, vähän sillai pikkasen niinku taputtelet sitä siihen vessapaperiin, niin sit siitä lähtee tavallaan ne ylimääräiset niinku tuotteet pois. Ja sitten vaan kohti ripsiä, tyyli on vapaa. Irtoripset on seuraavaksi. Eli mulla on Duon ripsiliimaa, jota mä laitan tohon kädelle. Mun toinen liima oli mennyt vanhaksi ja toisesta oli rikki toi korkki, mutta mä sain ujutettua tähän ripseen nyt sitten tohon liimaa. Eli sitä nyt ei tarvitsisi noin paljon olla, mutta periaatteessa ihan vaan siis ehkä 1/10 tästä niin laittakaa tähän kämmen selälle ja sitten siitä vaan ujutatte sitten sitä liimaa tohon tyveen. Ja tämän pitäisi kuivua myös. Tai siis kyllä tää kuivuu ihan näkymättömäksi. Että ei tarvi siitä huolehtia. Sitten meidän pitäisi vähän aikaa odottaa, että tää kuivuu, tää liima näissä. Että jos me koitetaan niin laittaa nyt sitä tohon, niin sitten se ei helposti jää sillä, että se ei sitten tartu. Mulla on siis semmonen idea, just kun mulla on nää tän puolen ripset on semmoset käkkärät, niin mä yritän jättämään ton niinku ripsen vähän tohon niinku niiden päälle. Eli se ei mene ihan tohon ripsirajaan kiinni. Mutta että käytännössä jos on niinku ihan normaalit ripset ihmisellä, niin sittenhän sen pitäisi vaan istuahtaa tohon niinku linjan päälle suoraan. Tää on tosi vaikea tehdä. Mä en ite ikinä saa tätä sillä järkevästi tehtyä. Katsoo, että varsinkin noi päädyt olisi kiinni. Okei, meillä on nyt ripset jo jotenkuten silmässä ja näitähän voi laittaa vaikka 2 parit päällekkäin. Eli kun sä oot kerran liimannut nää, niin sä voit liimata siihen toisen parin päällekkäin, niin sä saat sitä semmoista volyymiä
ja näyttävyyttä, mikä voi toimia niin kuin lavalla tosi hyvin. Ja sitten sen jälkeen ne on niin kuin yhdessä sitten se pari niitä, että sun ei tarvitse enää jatkossa muuta kuin vaan sitten ottaa se setti ja liimata se paikoilleen. Mennään nyt eteenpäin, eli nyt tehdään sitten tavallaan periaatteessa sama, mitä me tehtiin niin nestemäisillä sinne alle, niin me tehdään nyt päälle sitten nämä varjot, valot ja poskipuna. Mulla on tämmönen Nyksin Contour paletti, tää on aika suosittu. Sitten mulla on tällainen kaksijakoinen miekka, jolla mä teen sitten sekä valot että varjot. Mä tehdään nyt eka sitä valoa vähän, eli mä otan nyt tätä, tää on banaani. Tässä mulla just selvisi, että tää on vähän niinku banaanipuuteri, mutta siis tää on nyt lämmin sävy, huomaatte. Eli kohokohdat highlightit on yleensä niitä lämpimiä. Niin mä laitan tätä ihan rohkeasti nyt tähän. Sitten me laitettiin sitä tänne, eiks vaan? Sitten me laitetaan sitä vähän tonne T-alueelle. T-zone. Sitten minnes muualle laitetaan vähän tänne. Ja tätä saa ihan kunnolla hinkkaa tohon. Noin. Sieltä. Sitten tohon. Noin. Sitten meillä on vielä erillinen, tämmönen highlighter, joka ihan kunnolla sit korostaa. Mutta mä tykkään aina tähän väliin sitten tehdä noi varjot. Ja varjoihin, mitäs mä näytän tän? Mä käytän näitä, että näähän on nyt niinku, nää on lämpimiä sävyjä, nää on lämpimiä ruskeita ja nää on kylmiä ruskeita. Niin mä lähden ihan rohkeasti nyt, lähdetään tuolta tummemmalla sävyllä, koska ei meillä ole nyt aikaa niinku mihinkään. Mä lähden niinku tavallaan rakentaa tuolla tummemmalla sävyllä nyt tähän päälle tätä varjoa. Noin, hyvä. Joo, se ei haittaa, sitä menee niinku omaan tukkaan, jos tulee peruukki siis. Noin. Mutta periaatteessa niinku vahvistamaan sitä pohjaa, mikä siellä on jo. Eli noin. Sitten meillä oli se jawline. Noin. Ai että, kuulkaa, kun olisi kuule kasvojen kohotuksessa kyllä. Seuraavaksi mä teen nenän kontourin, eli uskalletaanko me mennä tuolla tummalla? Ei. Mä kokeilen täällä vaaleammalla eka. Eli nämä reunat pitäisi saada, näihin pitäisi saada semmonen eli ideassa, että keskellä menee siis tollanen highlight-viiva ja sitten nämä nenän reunat olisi niissä olisi varjo. Niin se me laitetaan nyt tonne varjoimaan tänne nenän alle. Mä en muista meni oikeastaan tietenkin, että tää lyhentää tätä nenää tai jotain. Mut joo, sinne vaan ihan rohkeasti vaan. Mun kummitäti kun näki mut ekaa kertaa dragissa, niin se oli sellainen, että hei, sulla on tää likaa tästä nenässä. Mä ajattelin, oh my god, she was clocking me. Nyt mulla alkaa loppua aika. Ja kärsivällisyys, laitetaan huulen alle vielä. Tää tekee, mä muistan nyt suurentaa tätä huulta. Joo. Ja sit tonne. Ja sit noin meillä olikin jo. Okei. Siinä siis oli varjot. Ja nyt mä haluan vielä tehdä nämä korostukset. Eli otetaan highlighter. Miksi tää ei aukee? No niin, nyt se aukesi. Sitä on sitten joka paikassa. Alright. Eli mä nyt aloitan tällä nose jobilla, koska se on aina mua niin kiehtovaa. Näetkö mä sen tästä? Näen mä. Joo. Eli se voisi tehdä ja sitten
No joo. Teen se ehkä ihan loppuun asti. Mut joo, ymmärrätte ehkä mitä hain tällä nyt. Niin, toi pieni piste tuossa päädyssä, niin se tekee vielä hyppyrin. Ihana, eiks oo? Sanokaa, että se on ihana. Tell me you look pretty. Tää alkoi tää video niin asiallisesti ja sitä vaan menee koko ajan hullummaksi. Kohokohdat. Niin on ihan ne on. Joo, eli poskipäihin. Jee, sinne menee highlightia. Mun siis lempiasia ikinä, eli blush. Jos ette ole sitä vielä huomannut. Blushin olisi ihan kiva ehkä olla vaikka about sama sävy, mitä on niinku... Niistähän voi käyttää myös mikä se on? Se silmäväri, luomiväri. Se luomiväri, niin tää voi käyttää myös sitä luomiväriä, mutta kun mulla nyt on näitä uusia, mä sain näitä tuolta meikkikalentereista. Ei tää näy mikään, herran jumala, mikä juttu tämä on? Hei, meillä alkaa viimeiset setit ole tässä, eli nyt sitten huulet ja huulten rajaus. Joo. Eli huulet rajataan ensin rajauskynällä ja sitten täydetään huulipunalla. Ja huuliahan voi rajata ihan mitä haluaa, ne voi vetää yli tai ali kannata vetää. Superstay Matte Ink Maybelline, pysyy kuin tauti. Sitten vielä noin ylimääräiset huulipunat pois. Ja sitten me ollaan kuulkaa valmiita setting sprayhin. Eli setting spray, jota mulla on ruhtinaallisesti jäljellä, on tämmönen niinku kiinnityssuihke. Noin. Hei, tässä tää nyt on. Yeah. Siis että tässä on tää mun niinku Anna-Karin drag make. Että Anna-Karihan on aika just niinku semmonen hillitty kokonaisuus, että hän ei ole semmonen niinku extravagant. Ja sellaista meikkiä en oo siis vielä koskaan opetellut. Ehkä joku päivä opettelen. Seuraavaksi, jos sua kiinnostaa miten kiinnitetään toi lace front perukki, niin jää katsomaan. Lace front perukki, eli siis nämä missä on tää tämmönen harso tässä edessä, niin ne kiinnitetään tällä tavalla. Eli täältä voi näitä hakasia laittaa täältä takaa. Ensin vähän kiinni, jos haluaa vähän niinku tiiviimmäksi sen. Mulla tää nyt on tosi tiivis muutenkin, koska mulla on aika iso pää. Mut joo, eli asetellaan se periaatteessa siihen, missä me halutaan se perukki ensin niinku olevan. Olisiko toi hyvä? Joo, tää on varmaan ihan jees. Tässä on tää, mistä tätä kutsutaan suomeksi, Widow's Peak englanniksi. Eli se on tossa keskellä, niin siitä myös vähän näkee, että miten se on. Eli nyt me nähdään, että tässä on tää leissi sitten. Ja sehän menee niinku tosi likaiseksi ajan myötä ja niinku mullakin niinku näette, että kyllähän se niinku näkyy. Mutta jos sen haluaa piilottaa paremmin, niin sitten sen voi leikata lyhyemmäksi harsosaksilla tai sitten tekee sellaisen epätasaisen, vähän niin kuin aaltoilevan linjan siihen, ettei leikkaa semmoiseksi suoraksi, koska sitten se ainakin näkyy niin kuin tosi helposti. Joo, no sitten miten tämä käytännössä jatkuisi tästä. Meillä on mastiksia, eli tää on tällaista perukkiliimaa. Tää on aika lopussa, mutta täältä otetaan niinku, näette tää on tämmöistä aika juoksevaa tavaraa. Niin mä kurkotan tätä leissiä ja sitten mä laitan siihen kohtaan mastiksliimaa. Vähän levitän sitä. Ja sitten sen jälkeen tää pitää käytännössä aktivoida. Eli mä painelen tätä mastiksia. Tulipa muuten hyvä meikkipohja. Vaikka itse sanonkin. Pakkaa se itse sanoo.
kukaapa sitä kissaa hännän nostaa, silleen kissa itse. No niin, sitten te tunnette, kun se alkaa menee sellaiseksi, että se vähän niin kuin aktivoituu se liima. Ja sitten vaan käännetään se leissi sitten siihen niin kuin päälle. Mä laitoin vähän liian ylös liimaa, niin mä laitan sitä vielä tohon alemmas. Mutta tälleen me käydään sitten läpi tää koko linja. Ja nää irtoaa nää reunat, mutta esimerkiksi tässä perukissa ei haittaa, koska noihan ei näy. Ja sitten esimerkiksi tässä perukissa ei tarvitse olla edes välttämättä korviksia, koska ei nekään tule näkymään, ellei ne sitten tuu ihan tänne asti. Niin, tukka on nyt paikallaan. Tällainen tutoriaali tämä oli. Ja toivottavasti tykkäsit ja tästä oli sulle jotain hyötyä. Ja jos ei, niin semmoista se elämä joskus on. Että sitä ihminen käyttää turhaa monta minuuttia elämästä ja katsoo jotain. Ja sitten tajuu, että ei tää ollutkaan mun juttu. Mutta ensi kertaan, moi!